Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan 4. Super Mario Odyssey läpipelujaksoa. Viime kerralla me päästiin tänne Sand Kingdomin paikkeille ja saatiin pyramidi nousemaan lentoon. Ja nyt sitten sinne pyramidin allehan muodostui semmonen iso muotoinen kuoppa, joten meidän pitäisi lähteä nyt tutkimaan, että mitä siellä on. Kenties sieltä pyramidin alta löytyy ratkaisu siihen, että miksi hitossa täällä onkin kaikki niin jäässä täällä aavikolla kun on. Okei, toki siis nyt mä sinänsä ihan ymmärrän, että aavikothan on monesti niinku alueina semmosia, että siellä on päivisin tosi lämmin, mutta sitten öisin on ihan pirullisen kylmä. Mutta sitä mä en ymmärrä, että miten täällä voi olla päivisinkin niinku jäässä paikat. No, ehkä se tosiaan selviää tuolta alhaalta. Ja tää öinen Sand Kingdomi, mä taisin sanoakin viimeksi, että tää on mun mielestä koko pelin kaunein paikka. Mutta se, mistä mä en yhtään pidä tässä öisessä jäisessä Sand Kingdomissa, on se, että täällä on näitä pieniä ihmemuumioita joka paikassa. Ja niillä on paha tapaa viedä sut hengiltä, tai saada sut hengiltä, jos et oo varovainen. Niitä tosiaan spavnailee ihan satunnaisesti tänne. Ja joo, kommentoikaa tämän videon katsomisen jälkeen mieluusti, että huomaatteko te tässä videossa niinku kuvanlaadullisesti jotain ongelmia. Mä nimittäin rupesin itse katsomaan tuossa sitä mun niinku eilistä videota YouTubesta ihan vaan, koska siis mä tosiaan vaihoin tässä ihan vasta editointiohjelmaa. Mä käytin ennen DaVinci Resolvea, mutta nyt mä vaihoin semmoiseen kuin Kden Live, K-D-E-N Live. En osaa lausua sitä yhtään sen paremmin, mutta tosiaan siihen ohjelmaan vaihoin, ja mä sitten hoksasin, että mulla saattaa olla pikkasen väärät rendausasetukset ollut käytössä noissa parissa aiemmassa jaksossa, koska se on siis niinku, ne oli mun mielestä kuvanlaadullisesti vaan heikompia kuin mitä mun videot yleensä. Kertokaa, että ootteko te samaa mieltä, koska katsojiltahan se on ihan kiva kuulla, koska jos teidän mielestä tässä ei ole mitään ongelmaa, niin sitten mä en toki rupea säätämään mitään, mutta mun mielestä, ainakin niin omasta mielestä siinä oli viime kerralla aika paljonkin ongelmia. Ja joo, tosiaan nyt me päästiin jonnekin tämmöiseen jäiseen, mikä tää oli, Deepest Underground, kunhan tän paikan nimi oli. Me voitais ottaa tuosta tuommoinen kasa goombia haltuun, mutta mä luulen, että me ei jäädä tappelemaan noiden goombien kanssa. Ihan vaan sen takia, koska se tarkoittaisi todennäköisesti äkki kuolemaa. koska se viime jaksossa me taisi tulla, itse asiassa eikä vaan tainnut tulla, vaan viime jaksossa tuli tän läpipelun ensimmäiset kuolemat, mistä mä oon hieman surullinen, koska mä ajattelin, että mä nyt oisin päässyt tän ainakin niinku sanotaan nyt ainakin puolet pelin Kingdomeista lävitte ilman, että mä kuolen, mutta enpä nähtävästi päässytkään. Ja mä luulisin, että ton pystyy ehkä justiinsa lentämään yhdellä bulletpillillä tän matkan, mutta mä en oo niin varma, joten vaihtaa varalta bulletpilliä. Tää onkin tämmöstä sokkelua, tai ei tää nyt mitään sokkelua ole, mutta pitää onnistua väistelemään noita. Ei se nyt, ei kuitenkaan ehkä ihan niin haasteellinen homma ollutkaan kuin mitä mä luulin. Mutta joo, nyt, eikö tämä oli vasta Deepest Underground? Tää on kyllä jo tosi syvällä tää paikka, hehe. Tässä voisi olla jossain piilotettuna Power Mooni, mutta ei näyttäisi olevan. Mikä tuolla on? Mistä mä pääsen kameratilaan? Tässähän pelissä on siis tämmönen onko se tyyli, jos painaa... Tuosta tulee screenshotti, tuosta menee home-menu, se hetkinen, mistä tässä pelissä pääsee jotain nappia painamalla semmoiseen tästä. Mun pitää painaa mikä tää on, tattia pohjaan, niin mä pääsen tämmöiseen zoomaustilaan. Tuolla näkyy joku tuommoinen iso yttimöttiäinen. Se ei näytä yhtään kivalta, mutta koska me ollaan Mario, niin lähdetään ottamaan selvää ja todennäköisesti antamaan turpiin tuolle kaverille. Mutta joo, tosiaan vielä tästä videoeditointipuolesta, niin mä tätä videota varten nauhoitan mä nauhoitan pelikuvaa pikkasen eri tavalla kuin yleensä, joten jos tää näyttää nyt sitten jotenkin erityisenkin paljon huonommalta tai ei toimi ollenkaan tai muuta, niin antakaa se minulle anteeksi. Ja näyttää kovasti siltä, että tää ei oo iloinen kaveri. Joo, onkohan Bowser ollut asialla pöllimässä jotain sormusta? Koska tässä Odysseissähän on semmonen tarina, että se Bowser yrittää jatkuvasti pölliä joka Kingdomista jotakin. Ja se on varmaan halunnut täältä sormuksen, koska tosiaan Odysseissa, mä en tiedä onko mä missään kohin sanonut sitä silleen selkeästi, jos ette tarinaa ole seuranneet. Mikä sinänsä ei ihmetytä, koska no Mario-pelit ja tarina on vähän semmonen niinku vitsi. Mutta tosiaan tässähän on ideana, että toi Bowser haluaa mennä Peachin kanssa naimisiin, niin meidän pitäisi estää se. Ja koska Bowser ei tietenkään taho itse tehdä mitään, niin se on sitten tullut, se tulee pöllimään kaikki niinku, kaikki näihin häihin tarvittavat asiat tulee pöllimään näistä eri Kingdomeista. Ja tää bossi, mä muistan kun mä pelasin tätä silloin ihan ekan kerran, niin tää oli mulle jotenkin hirveän hankala, mutta tää on kans tosi niinku, tää on yksi niistä Odysseyn uniikimpia bosseja.
Koska se tässähän tosiaan on aina niinku joka Kingdomissa on tavallaan semmonen omanlainen pääbossinsa. Se on mun mielestä ihan hyvä. Mut sitten tosiaan ne Brutal Fightit on semmosia, että ne on kaikki aivan niinku typeriä, koska ne on niin naurettava helppoja ja ne on niinku samanlaisia kaikki keskenään. Ja tässä ei saa jäädä tämän tuota käsien väliin litistykseen. Otin tuossa vahingossa damakea, koska mä menisin aluksi juosta ulos areenalta, niin se ei oo kuitenkaan ehkä hyvä asia. Tuosta sydänkantoon niin ei... Sydänkantoon saattaa olla vähän väärin sanottu, mutta otetaan sydän tuosta, niin ei oteta... Tai ei kuolla. Ja nyt mun pitäisi päästä niinku... Joo. Pitää päästä tosiaan lyömään kolmesti tuota kaveria noilla käsillä. Ja tuossa on joku tietty aikakauan, kun yhtä kättä saa pitää hallussa. Ja tässäkin kanssa tavallaan niin kuin näkee kivasti, miten Odysseissa tämä vaikeustaso kehittyy koko ajan. Että me tuossa, niin kuin, tässä Kingdomissahan semmoinen tavallaan pääkapturettava asia on ollut Bullet Billit. Ja niillä on päästy niin kuin tekemään semmosia pienempiä ja isompia trikkejä tässä itse tarinan aikana. Ja nyt sitten tuota bossi oli tavallaan kans, eihän tuo nyt varsinainen Bullet Billi ollut, mutta tosi samantyyllisesti. Tosi samantyyllisesti päästiin tuota tuolla nyt kiihdyttelemään eteenpäin. Puhuminen on tänään taas vaikea, no se on mulle aina, niin ei anneta sen häiritä sen enempää. Mutta joo, tuota, nyt me ollaan tavallaan päästy tää Sand Kingdomin perustarina lävitse, ja täältä on vaan hävinnyt yö yhtäkkiä, ja kaikkialla ei enää olekaan kylmä. Joo, nyt tää Cappy sanoikin, että it's so hot now. Mutta joo, tosiaan... Nyt meillä olisi riittävästi muunia siihen, että me päästään pois täältä Sand Kingdomista, mutta koska tätä jaksoa ei ole mennyt vielä ollenkaan, niin me kyllä lähdetään tutkimaan vähän lisää tätä Sand Kingdomia. Mä taisin sanoa, että mulla nyt ei ole ideana tehdä mitään 100% läpipeluuta. Sekin on varmaan muuten yksi semmonen asia, jonka mä oon sanonut esimerkiksi joka ikisessä jaksossa, mutta ei sillä nyt sinänsä mitään väliä ole. Tää on mukava peli ja mä tahon Odysseita pelailla, niin eiköhän lähdetä tutkimaan pikkasen, mitä täältä Sand Kingdomista löytyy. Täällä on muutamia semmosia paikkoja, joita mä haluan käydä tutkimassa ja otetaan nyt samalla vähän ylimääräisiä Power Moonia. Yksi semmonen tuota meitsen oma ehdoton inhokki, Power Moon tyyppi, löytyy täältä. Muistaakseni joka toisessa Kingdomissa on tämmönen niinku lakitun kalastus minipeli. Mä en tiedä voiko tää kuttua minipeliksi, mutta tässä täytyy vaan odottaa ja toivoa, että kala nappaa kiinni. Ja jos oikeanlainen kala nappaa kiinni, niin me saadaan siltä Power Mooni. Mä en oo ikinä tiennyt, että onko tähän joku semmonen varsinainen strategia. Mä en niinku siis henkilökohtaisesti mä en pidä kalastamisesta oikeastaan niinku ollenkaan. En niinku oikeassa elämässäkään saatikasti tässä Odysseissa. Nyt jos toi nappaisi kiinni, tuppa tänne kala. Se on vähän tyhmä, se ei aina ota kiinni tuohon koukkuun. Hei, nyt otetaan tuo lintu, jos mä saan sen. Saanko? Mä kerkään kyllä vielä tuosta, tai sitten en. Joo, se lähtee nyt niin ylös, että mä todennäköisesti en yllä. Mä saan sen sittenkin. Wow. Mä oon tyytyväinen itteeni. Vähän sinne viime jaksossa yritin nappaa sitä lintu Power Moonia, mutta mä sitten kuitenkaan en sitä siinä saanut, mutta nyt mä sain sen, jes. Tuo oli aivan täyttä tuuri, että mä onnistuin saamaan tuon. Mutta joo, tosiaan noita lintujakin valitettavasti on joka Kingdomissa. Ja kuten tosiaan niin kuin saatatte huomata, niin eihän tässä siis jokaisessa Kingdomista pääsee kyllä niin kuin pois tosi tavallaan vähällä määrällä Power Mooneja, mutta mä tykkään jäädä itse aina keräilemään pikkasen lisää, koska siis mä oon niin kuin siinä mielessä, mä oon aina tosi semmonen pelaaja, että jos pelissä on jotain niin kuin ylimääräistä kerättävää, niin mä en yleensä niin kuin, mä en vaan voi jättää sitä keräämättä. Tää on erityisen paha jossain Lego-peleissä, jossa on tiettikö niinku 100 miljoonaa kolikkoa, niin mä en vaan voi niinku, mä en voi lähteä siitä paikasta ennen kuin mä oon kerännyt niistä kolikoista joka ikisen, olisi se sitten hyödyllistä tai ei. Ja joo, nyt mä en kyllä jää enää kalastelemaan enempää. Täällä Sand Kingdomissa on muutakin nähtävää. Ja totta kai muuten kommentteja luetaan tähän väliin, mulla on ne taas tässä puhelimella auki, joten lähdetään katsomaan mitä te olette tänne kommentoineet. Ekana Jupepo oli laittanut, että pitkästä aikaa Laren videon parissa. Oli kyllä mahtava video näin pitkästä aikaa. No se on mukava kuulla, että video miellytti. Ainakaan tuon kommentin perusteella siinä ei olisi ollut mitään suurempia ongelmia. Toki eihän sitä tiedä, siis oikeasti niin kuin noi kuvanlaatu asiat videoissa on mun mielestä ihan niin kuin naurettavia, koska välillä tuntuu niin kuin, että se on aivan sama, että mitä sä teet videon kanssa, niin se näyttää silti graafisesti tosi huonolta. Siihen toki vaikuttaa monta asiaa, että YouTube itsehän kompressoi pelikuvaa. Kompressointi siis meinaa, että YouTube, kun mä siis lataan videon YouTubeen, niin YouTube-alustana niin kuin se pakkaa mun videota pienempään tilaan, mikä sitten johtaa siihen, että sen tuota tiedosto koko pienenee. Se on YouTubelle niin kuin tavallaan pienempi tiedosto tallentaa, mutta sitten se vastineeksi meinaa myös sitä, että sen videon kuvanlaatu heikkenee, ja sehän on ihan typerä asia sinänsä, mutta ei sen niin kuin ymmärrän kyllä ihan täysin. Minkä takia Google sitä tekee, Google siis YouTuben omistajana, koska jos tuota... tähän pystyy vaan mennä istumaan. Eikö tästä pystynyt hommaamaan sitä swingsia itsellänsä jotenkin? Vai pitääkö mun heittää hattu tuonne kenties? Ei pidä. Okei. Koska täällä tosiaan on semmonen... Ja se ei ole muuten swings, vaan sehän on jaksi, on sen tuota patsaan nimi. Ei patsaa, vaan sen tuota... Tässä on tosiaan semmonen jaksi tuota...
otus, jolla pääsee ratsastamaan. Ja täällä on sitten Sphinxi. Lähdetäänpä katsomaan, mitä tällä kaverilla on asiaa. Tää avaa aina tämmösiä muutamia salapaikkoja. Tää tosiaan kysyy meiltä kysymyksiä. What does the chiefing Bowser monster decipher? Eikö joo, no niin, just nyt tietenkin. Näiden Sphinxien avulla pystyy tosi hyvin oppimaan tätä tarinaa, koska sehän puhuu se bossi siitä sormuksesta, niin mä olettaisin, että se Bowser on tullut pöllimään sormusta. Eli vastataanpa tähän Ring. Okei, se meni oikein kyllä. Hyvä, hyvä. Eli Bowser yritti tulla pöllimään sitä sormusta täältä. Sehän voi olla, että se olisi käynyt esiin niistä vaikka siinä Brutal Fightissa, kun ne Brutalithan selitteli paljon kaikkea, mutta arvatkaapa, luinko minä sitä tarinaa, niitä tekstejä, no en lukenut. Mutta mä luulen, että se olisi sitä kautta käynyt hyvin vahvasti esiin, mitä se Bowser täältä oli tulossa pöllimään. Sphinx's Treasure Vault. Okei, päästiin tämmöiseen paikkaan. Täältä saatiin kolikkoja. Ja sitten taas otetaanpa lisää kommentteja. Mr. Thompson oli kommentoinut, että mä oon pikkasen pidemmälle itse pelannut tätä. No joo, se on kiva kuulla, jos on muutkin pelanneet Odysseita. Ja nyt muuten kun ollaan tässä, niin käydään hakemassa täältäkin tämmönen salapowermooni. Täytyy ensin upota juoksuhiekkaan, niin sitten täytyy hyppiä tämmöiseen salapaikkaan. Jossain ihan ensimmäisessä, tai siis kun Mario Odysseyhän on tullut niinku päivityksiä tähän peliin useita, niin mun mielestä ihan niissä ensimmäisissä versioissa joku peliä enemmän speedrunannut voi kommentoida, että missä versioissa tarkalleen, mutta mun mielestä ainakin tyyliin tämän pelin niinku 1.0, eli ihan siinä julkaisuversiossa, niin tonne pystyy klippaamaan jotenkin sisään ilman, että sun tarvii edes tehdä hyppimistä tuonne juoksuhiekkaan. Mun mielestä kututaan muistaakseni Sphinx-klipiksi, että se hyödyntää jotenkin sitä Sphinxia. No joo, mä en tiedä, niin en mene nyt yhtään sanomaan, koska en ole tosiaan varma. Ja mä oon tosiaan niin paljon siitä speedrunauksesta puhunut, että itse asiassa yksi semmonen kikka, jota speedruneissa käytetään, ja se on niinku, mä sanon, että se on helppo, ja itse asiassa mä en pysty enää tekemään sitä, koska silloin kun ihan ekan kerran tulee tähän Kingdomiin, niin tässä on semmosia jääpuikkoja, ja niiden jääpuikkojen avulla pystyisi hyppimään tuonne ylös. Sen mä olisin voinut näyttää, mutta mä en enää pysty näyttämään sitä. Mutta sen sijaan me päästään käydään vielä hakemaan tuolta ainakin yksi Power Moon. Mä en itse asiassa yhtään näe, miten kauan mä oon kuvannut tätä jaksoa. Ja sekin muuten, että äläkää ihmetelkö, jos jotkut näistä mun Odyssey-videoista on paljon lyhyempiä kuin toiset. Mä kuvailen näitä aina sen hetken, kun musta tuntuu hyvältä kuvata. Ja nyt voi olla, että tästä tulee pikkasen lyhyempi jakso, koska siis mä olisin muistanut, että tuohon bossiin olisi mennyt vähän enemmän aikaa, mutta ei se mitään. Otetaan taas lisää kommentteja kuitenkin tähän väliin. Mä puhuin viime jaksossa mun lemppari Kingdomista, eli Cascadeista, saatoin puhua siitä jo aiemminkin, niin Jutsto oli kommentoinut, että mun lemppari Kingdomi on Snow Kingdom. Se on kyllä hyvä peli. Kingdomi, ja sitten Tot-M oli kommentoinut, että mun lemppari Kingdom on Wooded Kingdom. Okei. Kummatkin ovat kyllä mukavia. Ja siinä oli kaikki kommentit, joita oli tullut viime jaksoon, jotka nostan tähän videolle. Pitikö mun hokea vielä joku Power Moon? Tuolla putkessahan mä taisin käydäkin. Ei mennä sinne kuitenkaan uudestaan, pomppasin sinne vahingossa. Lähdetään takaisin. Mutta itse asiassa joo, yksi Power Moon otetaan vielä. Ja sitten lähdetään eteenpäin tässä. Se löytyy täältä suihkulähteestä. Nakataan meidän sombero-hattu, joka meillä on. Niin tuonne toisen sombrerohatun päälle, ja tästä saadaan Power Moon. Loistavaa. Sitten otetaan Power Moon ja lähdetään kattelemaan. Ai niin tosiaan muuten, aina kun Kingdomin vetää läpi, niin tänne tapaa tulla tämmösiä mitä nää nyt on? Tämmösiä taksiukkeleita. Näiltä saa erilaisia tehtäviä, että tää taksi täytyy niinku, se täytyy aina tietyssä järjestyksessä käydä hakemassa kaikista Kingdomeista, niin siitä saa sitten Power Moonin. Mutta ne on sitten enemmän ton niinku late gamein, eli backtrackkäyshommia, niin ei me pohdita niitä nyt, vaan lähdetään sen sijaan eteenpäin. Häpikehän just äsken sanoi, että meidän täytyy pysäyttää Bowser, ei ole enää aikaa haaskattavan, niin mepä ei haaskata enempää aikaa ja lähdetään pysäyttelemään Bowser sitten. 33 Power Moonia, siinähän tuli reippaasti melkein parikymmentä kappaletta. Ja nyt päästään taas maailman kartalle. Ja mun mielestä tässä kohin meille tulee valinta, että meidän matka voi jatkua joko Wooded Kingdomiin tai Lake Kingdomiin. Katsotaanpa, joo. Lake vai Wooded Kingdom? Tehdään sillä tavalla, että mennään Lake Kingdomiin. Tää on mun mielestä kans tosi kiva paikka. Ja ei, mä painoin vahingossa väärää nappia. Mun piti painaa A-ta, niin mä painoin B-ta, niin mä cancelasin tuonne Lake Kingdomiin menon. Mutta joo, lähdetään katsomaan Lake Kingdomia. Ja tosiaan tietenkin jokainen Kingdomi, mitä tässä pelissä pelataan, tai tässä pelailussa pelataan lävitte. Näistä siis perustarinan Kingdomeista ei mennä nyt sitten tosiaan niihin. Dark ja Darker Side of the Mooniin. Ne on niin vaikeita, että mä en muutenkaan pääsisi niitä lävitte. Mutta joo, lähdetään katsomaan, että millaiset haasteet meitä odottavat Lake Kingdomissa. Ja katsotaan, yrittääkö Bowser pölliä jotain harvinaista vettä kenties, vai onko se vaan hakemassa hääpukuja tai jotain.
Sekin on kyllä niinku, siis Bowser on oikeasti ihan hirveän rikas ukkeli sen takia, koska... Ja tää on muuten kanssa hyvä, kun joka kerta kun me ollaan menossa uuteen Kingdomiin, niin ton Cappyn on pakko lukea meille aina noita ohjeita. Mutta niin, siis Bowserin täytyy olla ihan himorikas kaveri, kun sillä on varaa rakentaa saakeli soikoon linnoja. Ja tässä me päästään myöhemmin semmoiseen Bowser's Kingdomiin. Se on tehnyt kokonaisen kuningaskunnan itelleen, mutta silti sillä ei ole niinku varaa, silti sillä ei ole varaa rehellisesti hankkia tavaroita, vaan sen täytyy ne käydä niinku varastamassa eri kuningaskunnista. Rudels over the lake, siellä ne pyöriikin jo ympäriinsä. Lähetään seuraavassa jaksossa kuitenkin katsomaan, että mitä ne on menossa pöllimään. Mutta joo, hei, nyt ollaan päästy Sand Kingdom lävitse, ja musta tuntuu, että me voitais lopetella tää jakso Super Mario Odyssey läpipeluuta tähän. Kiitti kovasti kaikille, että katoitte. Jos tykkäsitte videosta, niin muistakaa painaa peukut pystyyn, laittakaa kanava tilaukseen, jos tykkäätte mun kanavan sisällöstä, ja jos luulette, että joku teidän kaverinnekin voisi olla kiinnostunut, niin pistäkäähän kanavaa heillekin jakoon. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta, tulevaisuuteen saakka. Minä olin Lauri, mä nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!